Det ska gå så snabbt, det ska vara på 90 sekunder. Ska du vara uppe i änden av banan när det händer någonting. För det är så otroligt lite tid som du har om det börjar brinna. För sekunderna är dyrbara, då är just de här första sekunderna som är avgörande och hur du får hela beloppet att utvecklas. De här 10-20 första sekunderna de kan vara avgörande för hela operationen. Jag slocknar. Vad är det med mening? Nej, men det har inte betydelse så långt ifrån dig. Du fick bort ifrån dörren och det som var stör fick du bort. Det var ju det här som gått som jag kanske får säkert med andra bilen om du ska bora. Är det bra att läktaren slapp inte? Joo, det var ju inte varmt i det med för andra saker. Eikö me kuvarit min som är runsurin di skummo? Jo. Båda det här ska du ha. Ja. Eller du får ju ny biljett och checkar in. Jo. Fast bara det har till råd. 10 truffar till. Ja, så stampar bandet då, så vi ska tillbaka. Nej. Någonstans. Men det är ju förstås viktigast det här. Nej, inte 100 mark. Nej, 10 000 mark är ju ungefär 180 mark. Vad betyder på finsk? Jo, det vet jag. Otroligt stora ligger med och smala gator. Ja, släcka. Så kan jag släcka. Ja, så då. Finnair 415, selvä laskuun kiitotie 19. Tuuli on 10 astetta 4 solmua ja 100% suurtehövaloja päällä. Selvä lasku 19, Finnair 415. Mua kiinnostaa tässä paljon just se semmoinen ajan kanssa pelaaminen koko aika. Että lentokoneita ei voi pysäyttää ikinä tuonne taivaalle, ne liikkuu koko aika. Niin se kiinnostaa, että se tilanne kuitenkin pysyy koko aika hallinnassa. Ja tavallaan lennonjohtajan on aina oltava sitä aikaa edellä. Se on se jännä, että jos sä elät just sitä minuuttia, mikä on nyt meneillä, niin sä oot jo myöhässä. Se pyysi mua himmentämään noita valoja, koska ne on loppujen lopuksi aika häikäisevät sitten, kun suoraan tuolla linjalla niin tulossa laskuun. Finnair 415 laski taikaan 36. Rullaa takaisinpäin ja Alfasta asematasolle. Takaisinpäin ja asemalla Finnair 415. Kun tätä liikennettä on aina joskus näin vähän, että on vain yksi kone kerrallaan, niin tuntuu, että on vähän niin kuin joku papukaija, että puhuu aina sitä samaa, toistaa aina sitä samaa tarinaa. Missä lähtee kahville. Se tässä on kans, tekee just tämän hiljaisuuden ja vähäisen liikenteen, että on kauhean vaikea vaihtaa sitten sitä vaihdetta, että kun ensin on ihan kuollutta, ei tapahdu yhtään mitään. Ja sitten saattaa yhtäkkiä ollakin täys härdelli päällä. Kemi Romeo 13, Oukille sitten Viski 1, lentominta 210, 3331, Finnair 415. Selvitys oikein. Se on 10 vailla päällä se ilman.
lentoaika on, me nähdään tästä, meillä on etukäteen laskettu tämä plaani, nähdään, että lentoaika on 4 tuntia 14 minuuttia ja kuinka paljon siinä menee polttoainetta ja sitten kaikki reservit mukaan lukee, sitten me nähdään, että kuinka paljon meillä on minimipolttoaine, mitä pitää täältä lähtisi olla mukana. Ja bra bagage. Vi ber vännen också kontrollera att det är mobiltelefonen stängd. Där får bara 184 väskor. Men helt åt bilen. Det är bra last den här planen. Absolut det bästa tänkte man, det bara plocka väskorna på bandet och få ta emot upp i planen. Se työ, mitä mä loppujen lopuksi haluan tehdä, niin kyllä se saisi enempi maistua työltä. Eli että siinä saisi... Se, mitä mä haluan tehdä, niin on käyttää aivoja. Että ei tässä nyt ihan täysiä blondeja olla. Tai en mä olisi tommoseen mehiläispesään itteni työntämässä, jos en mä tietäisi, että rahkeet riittää. Odotan niitä haasteita, eli oma motivaatio on tosi korkealla. Toivottavasti en odota liikoja sieltä. Onko siinä koneessa tilaa? On. Siinä on varsin hyvin tilaa. Tämä on oikein varsinainen muuttokuorma. Just joo. Kruunupyyssä jo tuntuu vähän mökkihöperöltä, että tapas niin vähän ihmisiä loppujen lopuksi. Tää on välillä vähän yksinäistä hommaa. Ja sitten sekin vielä, että kun mulla on 7 tuntia päivässä yksin täällä töissä yleensä, niin alkoi tulla semmoinen hullu olo jo, että nyt on pakko päästä välillä ihmisten ilmoille. Siellä vaaditaan Helsingissä semmoista tiimityöskentelytaitoa taatusti vähän eri lailla kuin täällä. Ja